晚上谁做梦？Pieni Iida ja tämän autistinen isosisko Anna muuttavat vanhempineen uuteen kaupunkiin. Pihalla Iida tapaa pojan nimeltä Ben ja ystävystyy tämän kanssa, samalla kun Anna ystävystyy Aisha-nimisen tytön kanssa. Selviää, että Benillä, Aishalla ja Annalla on kaikilla mystisiä kykyjä. Näillä kyvyillä leikkiminen on hauskaa, kunnes Iida huomaa Benissä vainivan pimeyden. Mikä pointti on julkaista norjalainen elokuva Suomessa englanninkielisellä nimellä? The Innocence kääntyy erittäin näppärästi viattomiksi. Eipä se onneksi estänyt minua elokuvan pressinäytökseen menemästä. Etukäteen olin nähnyt vain trailerin ja tiesi, että jonkinlainen kauhudraama olisi luvassa. Ja melko hyvän sellaisen sainkin. Tyylillisesti pidin siitä, kuinka The Innocence näyttää päällisin puolin kuin miltä tahansa lapsista kertovalta draamalta. Vaikka yliluonnolliset elementit esitelläänkin elokuvassa hyvin pian, on ne kuvattu varsin maanläheisesti. Ilmassa on kivan indie-leffan tuntua, kun vaikka pieni kivi vain lennähtää telekineettisesti ruudulta ilman suurempaa fanfääriä. Siinä on jotain viehättävän minimalistista, mikä sitten tuntuu elämää suuremmalta elokuvien lapsien siitä innostuessa. Elokuva tuntuukin kuvastavan lapsen salaista maailmaa mielenkiintoisella tavalla. Vaikka siinä on näitä pieniä fantasiaelementtejä siellä täällä, ne eivät koskaan paljastu leffan aikuisille. Tämä omalla tavallaan saa pohtimaan, miten kirjaimellisesti elokuvan tapahtumat tulisi ottaa. Ovatko kamaluudet oikeasti lasten aiheuttamia, vai onko kyse vain Iidan tavasta käsitellä ympäröiviä tragedioita? Elokuva ei mielestäni anna tähän varmaa vastausta, vaan antaa katsojan itse pohtia asiaa. Yleensäkään The Innocence ei turhia selittele. Lasten supervoimien lähdettä tai rajoja ei missään vaiheessa määritellä selkeästi. Katsoja saa tässä olla yhtä hämmentynyt kuin Iidakin, jolla ei ole omia supervoimia. Tämä saattaisi olla luontaityötävää toisille. Itseäni se ei haitanut sillä, kun elokuvan tunnelma oli koko ajan kohdillaan ja pieni mysteeri sopi siihen. Mutta sen sijaan toivoisin, että elokuvan teemat ja sanomat olisivat olleet selkeämpiä. Kauhuelokuvathan ovat melkein aina allegorioita tai käsittelevät jotain aihetta metaforisesti. Myös The Innocenceissa tuntuu olevan tekeillä muutakin kuin vain sen pinta. Mutta rehellisesti sanoen, en ollut täysin varma mitä. Ehdottomasti oli kyse lasten perspektiivistä, jonka aiemminkin mainitsin, mutta en lopulta ollut täysin varma, mitä näiden voimat vaikkapa symboloivat. Kenties tämä on jotain, missä minulla itselläni on vielä työskenneltävää, mutta en voi kieltää sen vaikuttaneen katselukokemukseeni. Se, mikä yhdistää elokuvan supervoimaisia lapsia, on se, että he kaikki poikkeavat jollain tavalla massasta. Anna on puhekyvyttömästi autistinen, Aishalla on vitiligo ja Ben taas vaikuttaa jonkinlaiselta sosiopaatilta. Yhteydet siis ovat lopulta aika epämääräiset, mutta tämä tuli itselleni vahviten mieleen, kun yritin pohtia, miksei Iidalla ole voimia. Samaan aikaan en myöskään pitänyt tästä havainnostani. Autismin, ihohäiriön ja mielensairauden laitto samaan katon alle tuntuu näiden asioiden eristämiseksi entisestään siitä, mikä on normaalia. Samaan aikaan tuntuu hankalalta suuttuakaan asiasta, kun kyse on vain omasta pohdinnastani. Toisaalta elokuva saattaa myös käsitellä myötätuntoa ja pahuutta. Kun tapaamme Iidan elokuvan alussa, näemme tämän satuttavan Annaa vain huvin vuoksi, julmillakin tavoilla. Anna ei nimittäin osaa ilmaista tuntemansa kipua, joten Iida ei tajua tekevänsä tälle vahinkoa. Sitten tapaamme Benin, jonka huomaamme pian olevan vielä häijympi. Näemme, kuinka epämukavaksi Iida tulee, kun Ben tappaa karkuteilla olevan kissan. Ero Iidan ja Benin välillä tuntuukin olevan siinä, että Iida ei tiedä tekevänsä väärin, siinä missä Ben taas ei välitä tekemästään vahingosta. Iida voidaan siis pitää siinä mielessä elokuvan nimenmukaisesti viattomana lapsena, joka ei ole vielä oppinut tarpeeksi empatiasta. Ben taas ei missään vaiheessa tunnu alkujaankaan olevan huolissaan kenenkään muun tunteista, ja näin ollen voidaan pitää enemmän pahana. Myös lasten kotioloista on merkittävä ero. Iidan vanhemmat selvästi rakastavat lapsiaan, Benin äiti taas on varsin aggressiivisen oloinen tapaus. Elokuvan jännitys syntyy, kun katsojana alkaa kiintyä näihin lapsiin. Ohjaaja-kirjoittaja Eskil Vogt kuvaa erinomaisella tavalla näiden iloista leikkiä, saaden nämä tuntumaan todella eläväisiltä ja uskottavilta. Eikä hommaa haittaa sekään, että lapsia esittävät näyttelijät ovat erityisen hyviä rooleissaan. Raquel Leona Flottum, Alva Brynsmo Ramstad, Sam Ashraf ja Mina Jasmin Bremseth Asheim ovat todella herttaisia ja immersiiviä rooleissaan. Erityisesti Ramstadin esittämää Annaa ja Asheimin esittämää Aishaa tahtoisi vain suojella täydellä voimillaan. Kaiken kaikkiaan The Innocence oli varsin vaikuttava kokemus. Sen jännittävä tunnelma ja lapsuuden kuvaus olivat erinomaisia. Heikkoutena oli kuitenkin vaikeus löytää elokuvan sanoma itselleni. Mutta jännitystä kaipaaville ihmisille tämä kyllä suosittelee mielellään. Mielellään luen myös teidän positiivisia ja rohkaisevia kommentteja.
Tapoitteko te kissoja lapsena? Toivottavasti ette! Kertokaa painettuanne peukkua, tilanappia ja kelloa. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille, erityisesti kissoille.